Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan mun elämää täällä Espanjassa. Tänään on lauantai-päivä. Mä heräsin tuossa 8:30 suunnilleen ja tulin sitä heti aamu-uinnille. Tänään on aika lämmin päivä näköjään tulossa ja oikein ihanaa, kun on viikonloppu. No niin, mä oon nyt syönyt aamupalaa ja mietin tässä, että jos mun eka lähtee sinne kynsihuoltoon vai eka mennä salille. Mutta ehkä mä menen eka salille, koska täällä näyttää olevan aika kuuma. Kattokaa nyt paljon ihmisiä tuolla rannallaan. Ehkä menen eka salille ja sen jälkeen kynsihuoltoon. Niin ei tarvitse kuumuudesta treenaa. Ja tosiaan mulla ei ole täällä autoa, vaan mulla on semmonen sähkövotkulauta, mitä kun tyyli kaikki täällä käyttää. Mutta siitä puhkes rengas, niin sitä ei voi nyt käyttää. Mutta onneksi täällä on semmosia tiereja, millä mä voin sitten mennä sinne kuntosalille, kun se on tän kaupungin toisella puolella tyyli. Täällä on yksi hyvä kuntosali ja se on itse asiassa just auennut. Semmonen ruotsalaisomistaja. Täällä on myös vähän eri käytäntö tuossa kuntosali-jäsenyyksissä. Eli sun pitää ostaa etukäteen aina sun kuntosalijäsenyys joka kuukausi. Ja mun kuntosalijäsenyys on nyt mennyt umpeen, mun pitää mennä nyt ostaa niin kuin tälle kuukaudelle. Kuntosalijäsenyys, että se ei ole silleen jatkuva, vaan pitää aina tolleen etukäteen ostaa, niin se on mun mielestä aika hauska. Ja aika monella kuntosalilla pitää myös maksaa aina vaan käteisellä, että korttia ei voi käyttää. Mutta tällä salilla käy kortti. Just tuntuu, että mulla on kunnon hiki ennen kuin mä olisin aloittanut treenaamisen. Mutta nyt aloitetaan rauhallisesti treenaamaan, koska mä oon ollut nyt yli viikon poissa, kun on ollut vähän kipeänä. Niin luultavasti koko kroppaa tänään ja rauhallisesti. No niin, salilla käyty. Ja täällä salilla onhan sikakiva juttu se, että tuolla on tommonen ulkoalue. Mutta nyt on ehkä liian kuuma ainakin itselleni treenaa ulkona. Mutta ehkä sit, kun tulee syksy ja ehkä vähän viileempi, niin sit musta tuntuu, että mä treenaan koko ajan vaan tässä ulkona. Salilta kävelty kotiin. Melkein 2,5 kilsaa suunnilleen oli sitten matkaa kotiin. Ja matkalla itse asiassa näin tuon kuntosalin sen ruotsalaisen omistajan. Mä en tiedä, miten se oikein tunnisti mut, mutta... Joo, vitsi mikä se on. Ja nyt kotiin suihkuuni syömään ja sitten pitää mennä ottaa ne kynnet. Mä en edes kehtaa näyttää niitä teille tällä hetkellä. Mä oon nyt menossa sinne kynsihuoltoon ja täällä on vähän taas erilainen käytäntö. Eli joissain paikoissa on ajanvarausjärjestelmä. Esimerkiksi kun mä käyn ripsihuollossa, niin siellä on. Mutta näissä kynsipaikoissa, niin nää on tämmösiä walk-in kynsipaikkoja. Vaan niinku kävelet ilman ajanvarausta sinne studioon. Ja jos sitten on vapaa aika periaatteessa heti, sä pääset heti. Mutta sä sitten jonotat omaa vuoroa, kunnes on sitten sun vuoro. Niin saa ne kynnet. Yleensä on päässyt aika lailla heti. Kerran on joutunut jonottaa tosi kauan. Katsotaas nyt. Tää on se paikka, mihin mä oon aina mennyt. Danny's Happy Nails. Me ollaan nyt menossa sushille. Me ollaan menossa semmoseen sushiravintolaan, missä on semmonen robotti, joka tarjoilee pöytää. Se on ihan hauska. Ja outfittina valkoinen toppi ja tämmöiset löysät housut. Tässä tulee vähän turistivipa. Olen tällä hetkellä tämmöisellä torilla, minkä läpi mä kävelen muutenkin joka päivä aina töihin. Mutta täällä on tällä hetkellä Tivoli, niin mennään tonne Tivoliin. Katso, tää on hyvä. On siis matkalla kotiin, mutta tuossa kotikatu on ihan täynnä ihmisiä. Nyt on seuraava päivä, tässä on päivän outfit, ihan sikakiva tämmönen mekko. Me ollaan nyt matkalla semmoseen gluteenittomaan kahvilaan, koska mähän syön gluteenittomasti. Ja täällä on semmonen kahvila, missä on niinku pelkkää gluteenitonta, niin sinne ollaan tällä hetkellä menossa.
Okei, tää on se paikka. Tää näyttää ihan super sepeltä. Coffee with milk and... Nam. Toi kahvila menee ehdottomasti jatkoon. Siellä oli ihan superhyviä noi leivonnaiset ja ne oli gluteenittomia. Kello alkaa olla kohta toi 7 ja me mennään nyt kotiin ja sitten vielä iltauinille ja sitten nukkumaan, koska huomenna on aikainen herätys. Joten kiitos, että katsoit mun videon ja kommentoi alle, että mitä videoita haluat seuraavaksi nähdä. Niin me nähdään ensi videossa. Heippa!